Tervehdys! Se olisi sitten valon päivä ja lunta tulvillaan on raikas talvisää ja Teollisuusliiton 3 päivän lakkokin vetelee viimeisiään, mutta uutta pukkaa. Tuoreen käänne on se, että kaupan logistiikan lakkoa siirrettiin parilla viikolla eteenpäin kuulemma sen takia, että se olisi kohdistunut kriittisiin, yhteiskunnan kannalta kriittisiin toimenpiteisiin. No, asiaan ei Korkki TV:lle mitenkään kuulu, mutta eikö se 3 päivän kotivara ole niin kuin tarkoitus, että meillä kaikilla on se nyt näissä kriisioloissa tallella, että se semmoinen kriisi sitten. Mutta jotenkin tuntuu siltä, että tämä on nähty ennenkin, sillä totta kai se satamalakko vaaniin siellä jo helmikuun puolivälissä, että ans kattoo nyt. Puolueiden vaalikampanjat ovat päässeet tai pääsemässä hyvää vauhtiin ja se on hyvä, koska alkoikin jo kyllästyttää yksittäisten ehdokkaiden esitelmöinti siitä, miten kaikki muut ovat tehneet kaikki asiat väärin. Nyt on kiva kuulla sitten vähän niin kuin niistä omistakin sankariteoista välillä. Tämä yksi esimerkki on tietysti se, että jopa puolueeton talouspolitiikan arviointineuvosto on päätynyt syytettyjen penkille, kun se kuulemma politikoi kertomalla esimerkiksi sen, että joulun tienoilla jaettu ylimääräinen lapsilisä ei ollut ehkä näissä talouden oloissa ihan kova idea. Kukapa muuten uskoisi, että tuommoinen ylimääräinen lapsilisä olisi nyt tähän kohtaan jaettu, jos vaalit eivät olisi tulossa. Pääministeri Sanna Marin kävi Ruotsissa vakuuttamassa, että isoveli Suomi taluttaa pikkuveli Ruotsin edelleen käsi kädessä sinne NATOon, vaikka Turkki kuinka yrittäisi rivejä rikkoa. Tämä keskustelu on mennyt siinä mielessä kummalliseksi, että täällä Suomessa on heitetty jo epäilys siitä, että kun poliisi kuulemma mukaan esti Koranin polttamisen mielensoituksessa Suomessa, niin se olisi nyt jonkunlaista Turkin mielistelyä. Totuushan on se, että Suomessa toisin kuin Ruotsissa on rikoslaissa uskonrauhapykälä, joka yksiselitteisesti kyllä kieltää Koranin polttamisen tai minkä tahansa muun uskonnollisen pyhän kirjan. Käännetäänpä asia vähän niin kuin toisinpäin, että jos nyt leikitään, että Turkki olisi pyrkimässä Euroopan unioniin, niin luuletteko, että Ruotsi tai Suomi nostaisi hirmuisen metelin, jos joku polttaisi Ankarassa Raamatun? Tuskinpa. Venäjä on juhlistanut fasisteista saavutetun voiton 80-vuotispäivää Stalingradissa, vaikka helpointa olisi tietysti kukistaa ne fasistit Kremlissä. Mutta tästä riehaantuneena kansainväliset urheilupomot ovat jo ryhtyneet kaavailemaan tietä siihen, miten Venäjä voisi palata kansainvälisille kilpailunäyttämöille. Ajattelu on ehkä aavistuksen ennenaikaista, koska esimerkiksi Saksalta kesti toisen maailmansodan jälkeinen paluu olympiakisoihin 7 vuotta, eikä Venäjän kohdalla laskuri ole edes vielä käynnistynyt. Helsingin Energia alentaa riemuksemme huhtikuun alussa sähkön hintaa puolittamalla hinnan ja voisipa lyödä vaikka vetoa, että jos nyt ei olisi vaaleja, niin jossain joku ketterä poliitikko jo pohtisi, miten tämän kuluttajille koituvan ylimääräisen hyödyn voisi oikein panna verolle.